se oli taktisesti oikein pelattu. Mikko Tamminen on yksi tämän kauden positiivisimpia HPK-laisia. Mies, jolta ei odotettu oikeastaan mitään, on kasvanut luottopuolustajaksi. Mies tuli yöstä ja hänen, tommonen, jos otetaan tuommoinen käyrä, se ei paljon alaspäin viikin ja normaalitasosta, että se keikkuu koko ajan niin kuin 100% sen yläpuolella. Ja kyllä. Se on hyvä merkki nuorelle pelaajalle. TPS Jokerit ottelu on edelleen 1-1 numeroissa. Toisen erän alussa sieltä on sitten Tepsin Antti Aalto mättänyt tasoituksen. Ja kyllä pitää sanoa, että tuo Aalto oli kanssa mies, joka oli yksi Tepsin ratkaisijoita. HPK on hyvä puolenvaihto. Koivisto, sitten mennään uudestaan tuolta Jalo. Näin mennään ja hyvin haetaan tuo Matti. Nyt on Koiviston paikka. Tuo olisi kiva saada videolle ja pikkujoulussa näyttää. Kyllä Vesa Toskalallakin käsi on kunnossa. Kyllä.